Moikka! Tervetuloa seuraamaan mun estetreenejä Silverillä ja Queenillä. Mä ajattelin tänään tosiaan mennä kahdella mun tommosella tosi vanhalla hepalla, jotka on aina ollut mulle tosi tärkeitä keppareita. Eli tosiaan Silver on Lusitano Ori ja se on tehty vuonna 2017. Silver on ollut mulla paljon estekäytössä. Se on ollut sellainen todella tärkeä estehevonen mulle. Silver on aika pieni kokonen, se on tosi ponimainen Lusitano. Ja mä oon Silverillä mennyt kyllä myös ihan korkeata koulua, että se on todella osaava, mutta sen ihan suosikkijuttu on kuitenkin esteet. Ja Silverille ominaista esteillä on semmoset aika pienet, lyhyet askeleet ja sitten vähän semmoinen rynnivä lähestyminen esteille. Ja Queen on paint-hevostamma ja se on tehty vuonna 2018. Ja Queen on todella hyvä esteillä. Se ei ole lainkaan mikään kouluhevonen, mutta sen ihan suosikkijuttu on lännen ratsastus ja sitten heti hyvänä kakkosena esteet. Maastoesteet ja pienemmät esteet on ehkä enemmän Queenin juttua. Se on kuitenkin aika hankala esteillä, nimittäin Queenille on ominaista sellaiset vähän turhankin pitkät askeleet ja semmoisessa pitkässä muodossa meneminen, koska se on lännen ratsastushevonen. Ja lännen ratsastuksessa pitäisi mennä semmoisella pitkällä kaulalla, niin Queen helposti sitten esteillä on vähän samanlainen. Mutta se kuitenkin hyppää todella hyvin. Ja Queenilla on ihanan tottelevainen luonne. Okei, eli sitten vaan aloitetaan Silveristä. Tänään ei mennä mitään superkorkeita. Mennään enemmän erilaisia esteitä ja tekniikkatehtäviä. Eli aloitetaan sillä, että laitetaan molemmille hepoille suitset päähän. Katsotaan saadaanko me mahtuu nämä siniset suitset tälle. Nämä on oikeastaan tykin suitset, mutta mä tykkään mennä näillä myös Silverillä. Koska Silver on niin pieni kokoinen, sille sopii mun aika harvat nykyiset suitset. Niin katsotaan, että jos me saadaan tää silleen kivasti menemään, että ei silmät jää ton hihnojen alle. Tässä on myös aika pitkä tää turpahihna-juttu. Sitten vielä ohjat. Mä otin tällaiset irtonaiset ohjat, koska näissä oli semmoset siniset naruohjat ja mä en nyt halua semmosia. Vaan mä otan nää ohjat, mitkä mulla aina on Silverillä, tällaiset kivat nahkaohjat. Kyllä se nyt ihan okosti menee sille. Silverhän on tällainen vähän hassun näköinen, se on täältä toiselta puolelta vähän niinku vino, mutta mä silti tykkään siitä kovasti. Näin, nyt hän on nättinä valmiina. Sitten vielä Queen. Ja Queenille tulee tällaiset hakkamoret. Queen on nimittäin aika herkkäsuinen. Niin sille ei hirveän hyvin sovi kuolaimet. Hakkamoret voi olla myös aika pahat tähän turpaan, jos tähän tulee paljon painetta. Että jos vetää paljon ohista. Queenillä täytyy mennä sen verran lempeäkätisesti, niin ei tule sitten vedettyä myöskään ohista. Näin, nyt on myös Queen nättinä ja valmiina. Ja sitten vaan pistetään esteet kentälle. Tadaa! Nyt on kenttä valmiina. Aloitellaan tommosista pienistä ristikoista ja kavaleteista. Ensin tullaan Silverin kanssa tätä kaarevaa kavalettilinjaa. Ihan käynnissä, ravissa ja laukassa, molempiin suuntiin. Ja otetaan myös erilaisia askelpituuksia. Eli joskus tullaan 2 askeleella, joskus 1 askeleella. Sitten yritetään tällaista suorempaa linjaa.
Silverille meni tosi nätisti nämä kavaletit. Aluksi oli ehkä vähän semmoista kuumumista ja pieniä pukkeja tuli sieltä, mutta lopussa tuli tosi nätisti, varsinkin tää pidennys ravissa. Ja nyt otetaan Queen mukaan. Ja mä ajattelin, että tehdään silleen vuorotellen näitä harjoituksia Silverin ja Queenin kanssa. Että nyt kun tuossa on toi suora kavalettilinja, niin aloitetaan me sillä nyt Queenin kanssa ja sitten otetaan kohta se kaareva linja. Tässä ravissa tuli Queenillä ongelmia, kun yritettiin mennä 2 askeleella. Se olisi ottanut liian pitkää askelta. Tässä tuli ihan hyvin ja sitten vielä otetaan toiseen suuntaan. Eli tämä kokoaminen on joskus Queenillä tosi hankalaa. Sen sijaan lisäykset tuli oikein kivasti. Laukat onnistu sen sijaan ihan hyvin. Sitten lähdetään tätä kaarevaa linjaa. Ja nyt on tosi lyhyet välit. Katsotaan miten tää menee Queenillä. Nämä kavalettiharjoitukset on hyviä polvien nosteluharjoituksia. Et vaikka tässä ei pidä tehdäkään mitään vaativaa hyppyä, niin näissä paranee tasapaino- ja koordinaatiokyky. Ja taas kerran Queenillä oli hankaluuksia saada noin 2 askelta tonne, koska se on tällainen erittäin lyhyt käynti. Eli tää ei ole mitenkään kovin mukava harjoitus, koska täytyy ottaa vähän niin kuin liian lyhyttä käyntiä, mutta joskus sekin on ihan hyvä, jotta saadaan vähän vaihtelua harjoituksiin. Ja laukassa Queen tuli oikein nätisti. Sitten vaihdetaan Silveriin. Mä otan tässä ensin vähän rennosti käyntiä Silverin kanssa. Aletaan tulla ensin tällaista ristikkoa, ensin muutama kerta ihan ravissa. Sitten normaalisti laukoissa molempiin suuntiin. Ja sitten ravilähestyminen, josta nousee laukka. Nämä on hankalia, koska näissä pitää saada just se oikea jalka sinne eteen. Se meni hyvin. Sitten lähdetään hyppäämään vähän lisää. Tässä mä haen uralla ensin ravia ja otan vähän taivutuksia. Sekä avoa että sulkua. Sitten jatketaan vähän tätä ravilähestymistä, josta nousee laukka. Sekä vähän laukan vaihtoja tuohon. Se vaatii vähän enemmän keskittymistä, niin mä tykkään tehdä tällaisia tekniikkaharjoituksia myös välillä, missä täytyy oikeasti vähän keskittyä niihin askeleisiin. Siitä tuli muutamat hypyt, muutamat vaihdot. Siinä tuli myös tosi hyvä ravilähestyminen, josta nousi laukka. Ja sit mä alan ottaa näitä esteitä tälleen, että jokaisessa on aina laukan vaihtoa. Paitsi tossa vikassa. Eli tänään mä päätin keskittyä vähän näihin laukan vaihtoihin enemmän. Otetaan välillä uralla vähän tollasta aika löysää pitkää ravia. Sitten vähän pysähdystä ja peruutusta. Ja vaihdetaan suunta.
Ja nyt mä yritän tässä silverillä hakea semmoista rentoa pitkää ravia, ohjat vähän pitkänä, koska silverille on tavanomasta semmoiset lyhyemmät askeleet, niin sitten on hyvä hakea vähän pidempää. Ja se, että ojentaa jalkaa tuossa ravissa, niin auttaa sitten myös siihen liikerataan. Sitten lähdetään tulee uudestaan. Ihan kivasti tulee vaihdot. Laukka on ehkä vähän semmoista löysää, mutta toisaalta se on hyvä, että se on ainakin rentoa, eikä jäykkää. Sitten vaihdetaan queeniin. Ja lähdetään tulee vähän samaa juttua. Queenilla on taas tässä vähän turhan pitkää askelta. Siinä ei meinannut suostua vaihtaa laukkaa. Ja kaikki käännökset oli vähän hankalammat Queenille. Eli tällaisessa radassa täytyy olla aika hyvin kootusti se laukka. Ja täytyy keskittyä tosi hyvin. Niin Queenille se jäi pikkasen hitaaksi se keskittyminen. Ja nyt mä lähden uralla vähän lyhentelemään sekä ravia että laukkaa. Ja kokeillaan sitten uudestaan. Queeni meinasi nostaa laukkaa ennen aikoja, niin mä vähän rauhoittelin siinä ravissa, mutta sitten se tuli oikein hyvin. Ja nyt tuli toikin vaihto ja käännös hyvin. Ja siihen jäi vähän löysäksi toi kääntyminen ja tippui puomi. Okei, nyt oli pieni tauko ja nyt jatketaan. Eli me jäätiin Queenillä siihen ensimmäiseen rataan, niin käydään sitä ekaksi vähän vielä Queenin kanssa läpi ja sitten vaihdetaan silveriin. Eli sitten jatketaan. Mä alan ottaa ensin sulkutaivutusta käynnissä. Ja täällä sitten avotaivutusta. Mulla oli tosiaan itellä tässä vähän taukoa, niin täytyy pikkasen lämmitellä. Sitten ravia uralla. Ja otetaan taas vähän ravilähestymisiä ja muutama vaihto. Siinä oli ihan perusravilähestyminen ja suoraan laukka. Ja siinä taas ravilähestyminen laukan vaihto. Nyt mä en enää mene sitä samaa rataa, mutta kunhan vähän hyppäilen täältä näitä, missä sattuu järjestyksessä. Ja tietenkin täytyy vähän sirua käydä moikkaamassa välillä. Siru löysi sen lempipaikan. Joo. Se on tämmönen ihanan hiakkanen. Siinä voi ihanasti piahtaroida. Queen silittää Sirua. Mitä se näkee siellä? Söpö. Ja sitten jatketaan. Ja nyt yritetään tätä samaa rataa, mitä alun perin tehtiin. Ja nyt tuli oikein nätisti koko rata. Sitten nostetaan korkeutta. Okei, nyt mä korotin näitä ristikoita. Mä ajattelin, että jatketaan vaan ristikoilla, mutta nyt vähän korkeampia vaan. Ensin silver. Ja koska silverilläkin on nyt ollut vähän pidempi tauko, niin pikkasen lämmittelyä ensin uraa pitkin käynnissä ja ravissa. Ja sitten lähdetään tulee suoraan ihan laukassa. Näitä esteitä ihan satunnaisessa järjestyksessä. Ensin muutamia lämmittelyhyppyjä.
Ja sinne myös vähän vaihtoa. Vaihdot on mulla hankalampia pikkasenkin isommissa esteissä. Et esim. 60 senttiä, niin vaihdossa täytyy jo vähän yrittää, että se tulee oikein sieltä. Ja nämä ristikot on nyt semmonen noin 70 senttiä. Niin tässä täytyy jo oikeasti vähän hakea sitä vaihtoa, että se tulee hyvin molempiin suuntiin. Mä otan tässä vähän molempia laukkuja, erilaisia esteyhdistelmiä. Sieltä tuli hyvin iso vaihto. Sitten otetaan uralla välillä tämmöistä todella löysää laukkaa pitkin ohjin vähän jäähdyttelyksi. Ja muistetaan ottaa molempiin suuntiin. Eli mä oikein yritin ottaa semmoista todella rentoa löysää laukkaa. Ja nyt sitten vähän pidennystä vielä. Ja sitten rennosti käyntiä vielä vähän uralla. Silver tuntui tosi joustavalta tänään. Se reagoi tosi nopeasti tuolla radalla ja selviytyi hyvin myös tiukista käännöksistä ja nopeista vaihdoista. Ja nyt sitten vaihdetaan Queeniin. Ensin pitkin ohjen vähän käynnissä uraa pitkin. Sitten aika nopeasti mä alan kerätä vähän ohjia. Otan vähän voltteja. Ja sitten lähdetään suoraan hyppäämään. Ja otetaan vaihdot heti mukaan. Nyt Queen alkoi myös tuntua tosi silleen joustavalta. Ja sillä alkoi löytyä myös noi käännökset ja tommonen hyvä rento laukka-askel. Vaikka se onkin aika pitkää. Mutta se ei ollut enää niin jäykkää se askel. Ja laukon vaihdot sujuu molemmista suunnista myös oikein kivasti. Ja tässä mä yritän vaan keskittyä niin hyppyihin, että sais niistä mahdollisimman mukavat ja rennot. Ja jos haluaa hyppää isompia, parantaa hyppytekniikkaa, niin sitten kannattaa vaan toistaa ja toistaa, hypätä semmosia itselle helppoja esteitä monia kertoja. Siinä oli vähän löysä lähestyminen, niin puomi tippui. Ja toisella kerralla tuli tarkemmin. Ja sitten otetaan esteet pois kentältä. Mä sanoisin, että Queenin isoimmat ongelmat on se, että se välillä menee silleen löysästi, ettei se varo niitä puomeja. Laukkaa vähän semmoista turhan matalaa, löysää laukkaa. Ja sitten se askel saattaa olla liian pitkää ja semmoista jäykkää, että se ei pääse kääntymään tarpeeksi hyvin eikä reagoi kovin nopeasti. Onnistuessaan se hyppää todella hyvin, semmoisia vahvoja hyppyjä vahvalla askeleella. Kun mä olin ottanut esteet pois, niin mä tosiaan vähän jäähdyttelin Queenin kanssa vielä tyhjällä kentällä. Ja yritin keskittyä niihin sen askeleisiin, koska oli vähän semmoista jäykkyyttä vielä huomattavissa. Niin hain kaikkia askellajeja molempiin suuntiin, otin vähän kahdeksikkoa ja siinä oli myös muutama laukanvaihto keskellä. Ja siinä oli meidän treeni. Okei, nyt alkaa olla treeni ohi ja loppujäähdyttelyt on tehty.
Eli mä nyt siirsin noi esteet tonne terassille, kun ne onkin aikaisemmin ollut etupihalla, niin nyt täällä on sitten osa näistä esteistä täällä takapihalla. Ja Siru on taas siellä tallikissana. Viedäänkö Siru hepat talliin? Ei näköjään. Sirun mielestä hepat kuuluisi mennä puuhun. Okei, nyt hän on korkealla. Siru! Kuinka korkealle sä aiot mennä? Eli viedään Queen ekana talliin. Silver on tuossa ulkokarsinassa. Niin saadaan hepolta varusteet pois. Tuntihepat on nätisti siellä. Hei Siru! Okei, nyt otetaan hepolta suitset pois, eka Silveriltä. Meillä oli tosi hyvä treeni. Tänään yritettiin hakea vaan semmoista rentoutta siihen menemiseen. Mentiin myös vähän korkeampia niitä loppuristikoita ja niissä myös laukanvaihtoja. Ja alkoi jo vähän niinku väsyä, etenkin vasen puoli. Mutta tosi kivasti meni. Ja Queenillä oli ehkä vähän semmoista jäykkyyttä siinä. Etenkin kun mentiin avotaivutusta ja muutenkin käänteissä ja vähän siinä niin kuin laukassa yleisestikin. Et se oli vähän herkempi ja hankalampi pikkasen, mutta kyllä me Queenilläkin sit löydettiin sitä rentoutta. Ja Silverillä meni jotenkin tosi hienosti tänään. Näin. Kumpi meni sun mielestä kivemmin tänään, Queen vai Silver? Kummasta tykkäsit eniten? Kerro tuolla alhaalla kommenteissa. Ja kiitos paljon kun katsoit taas videon. Nähdään pian uudestaan. Moikka!